Olisi vaikka paistaa makkaraa, mutta se on vähän varma. Niin, vähän mistä tuli siistiä noilla. Sen kyllä lähtee varsoa vielä. Mm. Semmosta, että happamia sanoo kettu pihoja maailmasta. No, kuulkaa, tää mun iso isä silloin aikoinaan, niin se pääsi kerran maistamaan niitä pihoja maailmasta. Ja tiedättekö te mitä se sanoi? Ja ne oli hirveen hyviä. Mutta mä en tiedä, mä en oo niitä maistanut, niin ei oikein tiedä, mitä sitä sitten uskoisi. Onko ne happamia vai onko ne hyviä? Tää on nyt mun koti tämä ilta, kun mulla on semmonen... Semmoinen juttu, että missä mulla on tää mun isoisän kuva, niin siellä on silloin mun koti. Minä en muuta tarvi kuin tuon. Ja sitten mulla on toi teekuppi, niin silloin kettu on kuin kotona. Oli paikka mikä tahansa. Ja onks teillä kylmä? Ei. Ei oo kyllä mullakaan. Mulla on tossa toi nuotio niin mukavasti tassu ja lämmitellyt. Täällä on melkein enemmänkin hiki tässä Turkissa kuin kylmä. Aika hienolta kuulosta. Mennään kaukalla. Onko se kettu vai onko se mennyt jo kolossa?